Saisi olla 5 kiloa kevyet. Niin sais. Ja se on paha vielä, kun se on se sähkömoottori päässä, niin se on painava. Joo, mutta se ohjaa kyllä. Joo. Tää on hyvä tällainen lisäkädensi ja täältä on latvustuentaköysi. Voi ottaa vähän tukea. Otas toi työköysi vielä tänne kokonaan. Tämähän alkaa olla melkein sen kokoinen tää, että tämähän mahtuu siihen putoamaan. Ei kun hitto, tuollahan on joku taimi. Pistä siihen tollain mönkien ajosilta suojaksi. Silleen kulmittain pystyy vaan viereeni. Katsotaan mitä jäi. Toi oli ihan hyvä toi ajosilta siellä suojana. Toivotaan. Jos saa tän yhden haaran pois, niin sittenhän se jo mahtuu tonne noin. Niinku tippumaan ihan suht vapaasti, niin en mä tästä oksalta pääse, mut kyllä mä pääsen kiipeämään tästä samaa kiinnityspistettä käyttäen. Minäpäs rupeen siirtymään. Tämmönen konstruktio tuli tehtyä. Täällä on latvustuentaköysi vaahterassa. Ja siinä oli vähän löysiä, niin mä kiristin sitä ensin tonne noin. Nyt se on samalla tuolla haarassa kiinni ja tässä haarassa. Ja tossa on lenkki, mikä pitää tämän haaran, missä mä nyt oon. Ja tuonne lähdetään kiipeämään, niin ei tarvitse pelätä, että se, kun tää on tällainen ohkaisen hoikka haara, pitkä tuolta alhaalta asti, niin ei tarvitse pelätä, että se pettäisi, kun on kunnon tuki siinä alla. Ja tälleen vähän niin sanotusti jännä paikka kiivetä sen puoleen, kun on niin paljon mennään selkä alaspäin tässä, kun tää kallistuu niinku ulospäin tästä rungosta. Ja tää on niinku vahvin haara tässä puussa, niin mihinkään tonne ylemmäs ei saa kiinnityspistettä, jotta pääsis niinku kiipeilyköiden varassa tänne tähän haaraan kiipeämään. Niin tähän on kiivettävä
kiivettävä ihan manuaalisesti tai tälleen omalla voimalla. Ja sitten kun tää on näin paljon kallellaan, niin pakko olla täällä oksan alapuolella roikkua tavallaan tässä, koska tuolla yläpuolella niin ei pystyisi tasapainoilemaan, ja vaikka hetken pystyisikin, niin sitten kun alkaa jotain sahaamaan tai tekemään, niin se tasapaino pettää niin helposti, että se on vaarallista olla siellä yläpuolella tällaisissa oksissa. Näetkö kun haulit? Kyllä. Säkin oot oppinut ton. Joo. Täältä tulee sitten tää seuraava iso. Paitsi ota ensin muuten tää köysi, jos saat, niin sieltä edellisestä oksasta, mikä laskettiin, niin tää on vielä kiinni siellä. Mitä? Sotkenut? Oisit muistuttanut, niin olisi laittanut kasaa kaikki. Ei perkele. Hyvä kun sanoit, niin ei tarvi käsin saada. Onneksi on sentään työköysi mukaan tällä kertaa. Tulikin niin kevyesti tänne ylöspäin. Tai näin mä ymmärsin tämän asian. Joo, on siellä jotain opetettu siellä koulussa sitten. Ihan oikein oot ymmärtänyt.